Hello! Tervetuloa Kauneustuben kanavalle. Minä olen Miss Annie ja tällä videolla mä ajattelin kertoilla teille mun super suosikkituotteita. 10 kappaletta, jotka on alle 10 euroa. Harpataan suoraan asiaan, niin ei mene silleen niin kuin aikaa hukkaan. Ensinnäkin mun tarvii mainita tämä H&M:n poskipuna, Dazzling Peach. Ihan vaan jo sen takia, että se on ollut mun lemppari poskipuna jo tosi pitkään. Tämä maksaa, no silloin kun mä oon ostanut, niin about 3,95. En tiedä, onko hinta vaihtunut. Mullahan tää on kestänyt käytössä tosi pitkään jo. Mutta tää on just oikeanlainen semmonen persikkainen sävy. Ja siinä on just oikeanlainen semmonen kevyt hohde, mutta ei niinku liian semmonen shimmer overload. Että näyttää luonnolliselta ja kuulaalta ja hehkuvalta, mutta ei sille ping. Ei sillä, kyllä mä siitäkin tykkään. Aina silloin tällöin. Toinen semmonen supermahti lempparituote mulle on tää Elfin Cream Eyeliner. Ja mulla on se mustana. Siitä löytyy pari muutakin sävyä. En tiedä muista, mitkä ne sävyt oli. Anyway, tämä on tosi pigmenttinen ja tää on niin kun helppo levittää. Se on semmonen tarpeeksi voidemainen, että se vaan liukuu päälle, mutta ei liian sille slippery, liukas. Et niin kun, joo, helppo kontrolloida. Pysyy mulla paikallaan aivan erinomaisesti ja hinta on about 7 jotain. Pysytään rajaustuotteessa. Seuraavaksi haluan mainita nämä Rimmelin Scandalize Waterproof Kohl Kajal kynät. 8,50 on nämä Sokoksen verkkokaupassa. Ja rakastan näitä, koska ne ovat hyvin pehmeitä ja levittyvät hyvin niin kuin helposti. Tosi pigmenttisiä ja sitten kun se asettuu paikalleen, niin se pysyy paikallaan. Ja vielä yksi kynä. Tämä on minun Nyksin jumbokynäni sävyssä Milk ja käytän tätä ihan vähän väliä. Se on tosiaan tommonen valkoinen, hyvin voidemainen. Tänään esimerkiksi laitoin sitä täältä sisänurkasta ihan tohon luomelle niin kuin pohjustukseksi. Sellaiseksi värilliseksi pohjustukseksi käytän yleensä sen tämän alla vielä niin kuin toisen sellaisen silmämeikin pohjustusaineen, joka varmasti pitää kaikki tavarat siellä paikoillaan. Mut sit taas, kun mä haluan sen ekstra kirkkauden siihen silmämeikkiin, niin Nyksin jumbokynä. Tätä saa esimerkiksi pretty.fin verkkokaupasta ja hinta on juuri alle 10 euroa, eli 9,90. Nyks-tuotteet on nyt nykyään myynnissä ainakin joissakin Anttiloissa, niin kun esimerkiksi muistaakseni, olisiko ollut Kampin Anttilasta löytyy Helsingistä. Muista paikkakunnista en osaa sanoa valitettavasti. En ole itse päässyt vielä sinne ehtinyt katsomaan, mutta että hei, niitä saa nyt Suomessa kaupasta. Tai sitten sieltä pretty.fi-verkkokaupasta. Tai jos haluaa säästää vielä enemmän rahaa, niin sitten voi tilata jostakin ulkomaisesta nettikaupasta, koska nämä on yleensä jotain $4, $5 ehkä. Ripsiliimaa. Revlon Precision Lash Adhesive. Tokmannilta, muistaakseni 3,85 tai jotain hyvin lähelle sitä summaa. Täällä on näppärä sivellin, jolla voi levittää sen liiman. Se on nopeasti valmis siihen, että voit tökätä sen ripsen paikalleen, kun esimerkiksi Duon tai Ardellin ripsiliiman kanssa joutuu aina vähän odottaa, että se liima niin kuin tahmautuu kuitenkin, ettei se ole ihan sellaista hirveän juoksevaa, niin tää on aika nopeasti käyttövalmis. Huonona puolella tosin täytyy sanoa se, että mulla se ei missään vaiheessa lakkaa tarttumasta, kun mulla on vähän raskaampi luomi, niin kun aukaisee silmän, niin se voi jäädä aina pikkusen tuntuu silleen, että se jää kiinni. Sama myös kun ottaa meikin pois, niin tätä yleensä jää vielä. Mutta noin muuten niin halpa ja hyvä pitää ripset paikallaan. Seuraavaksi haluan kehua luomivärejä. Olen päässyt kokeilemaan muutamaa näistä Lumenen Natural Code -trioista. Ja mun mielestä niissä on aivan mahtavasti pigmenttiä. Ainakin hintaansa nähden, joka on 7,90
netantti.comissa. Tosin niillä on tässä ihan selvästi se niinku vanhanmallinen se pakkaus. Et en ole ihan varma, että mitä sieltä netanttilasta tulee, jos tilaa. Mutta nämä uudistetut nimenomaisesti, niin niissä on tosi, tai näissä on tosi hyvin pigmenttiä. Okei, siirrytään kynsipuolelle. H&M:n kynsilakat. Ihan yleisesti ottaen mun mielestä silleen, kun haluaa jotakin kivaa sävyä ja haluaa sen halvalla, niin nämä on kätsyjä. Erityisesti haluan mainita tämän sävyn, koska se on aivan mahtava, eli hologrammiglitteriä. Joe is in the house on tämän sävyn nimi. Sitten haluan mainita vielä muutaman sellaisen enemmän niin kuin ihon hoitopuolelle menevän jutun. Hurraan huulirasvat. Mulla on tässä Vanilla Bean Lip Balm. Mä rakastan vaniljaa itse, mutta näitä löytyy tosi monissa eri mauissa, tuoksuissa. Mulla on tää vanilla tuolla yöpöydän laatikossa ja sitten lime löytyy, tai lime, joku sitruuna löytyy tuolta peilikaapista, vessasta. Ja musta tuntuu, että tarvitsen vielä muutaman tämmösen flavorin, maun lisää näitä. Ne vaan toimii niin hyvin. Sitten vanha suosikki, niin kuin semmoinen supervanha, niin kuin jo äitini äiti varmaankin käytti Nivean kremeä. Mun mielestä tämä on ihan superkätevä voide. Tän hinta on, olisiko tämä nyt Sokoksen verkkokaupassa, 2,50. Mä käytän itse tätä aina iltaisin käsiin. Tää on tosi semmoinen niin kuin tuhtivoide. Et just jos kädet alkaa kuivua, niin iltaisin se on kiva, koska muuten on ihan hirveä tahmatassu. Ja sitten kun tulee talvi ja kylmä ja naama alkaa kuivua ja käpristyä, niin mä käytän tätä aina välillä silleen niin kuin naamiona, eli aika paksu kerros. Ja sitten kun on antanut sen olla jonkun 10-15 minuuttia tai niin kauan kuin on unohtanut sen päällensä, niin sitten sen jälkeen pyyhkii niin kuin loput pois. Myös voi silleen kevyesti käyttää ehkä vähän niin kuin yövoiteen tapaan, mutta tämä saattaa tukkia ihohuokosia, että siinä mielessä ei ehkä ihan paras joka ilta käytettäväksi, mutta sellaisena niin kuin just naamiotyyppisenä ehkä parempi. Ja sitten vielä viimeisenä tämmönen hyvinkin tuore suosikki. Ostin juuri uuden, sain tämän alun perin blogin kautta ja nyt sitten ostin seuraavan, eli Lumenen Cranberry Smoothing Body Scrub. Mikähän tän hinta oli? Ostin Prismasta. Joo. Mulle jäi semmonen mielikuva, että about 6 €. Elikkä just se hinta, jonka minä olen valmis maksamaan vartalon kuorinnasta, koska mulla tätä ainakin kuluu aika reippaita määriä. Ja tässä on tosi hyvin näitä rakeita, jotka oikeasti kuorii, että se ei ole semmonen niin kuin silittelevä kuorinta, vaan semmonen, että niinku siis saa sitä niinku kuollutta ihosolukkaa hyvin irti. Toivottavasti sait jotain kivoja tuotevinkkejä tässä ja tilaa ihmeessä Kauneustupen kanava. Ja toivottavasti viihdyt sitten jatkossakin meidän videoiden parissa. Moi moi!